Tervetuloa katsomaan videota. Mun nimi on Ronivak. Ja tänään tehdään. No mitäs tehdään? Tänään mennään ostamaan pääsiäismunia. Joo, ei kai siinä. Lähetään kauppaan. Siis mun iskä. Mene, oha nyt on pyyhkiät. Menee terottamaan kirveitä ostoskeskuksessa. Se vaan sanoi, että jos tulee jotain hälytystä, että täällä on joku epäilyttävä tyyppi, niin se on minä kirveiden kanssa. Tämmöstä meidän perheessä. Mutta nyt ajetaan tonne isompaa kauppaa ja käydään hakemassa vähän erilaisia suklaamunia. Ja sit mä syön niitä ja te katsotte. Deal. Oi, muistatko sen ajan, kun me ostettiin täältä meidän vauva? Joo. Olipa turhat 50 euroa. Tattis! No! Tattis! No! Mikä toi on? Tämä on aurinko. Sitä ei turha usein täällä Suomessa näe. Telkkarissa siinä on semmonen vauvan kasvo siinä keskellä. Joo, nyt mennään. Okei. Okay. Ui. Emoji kakku. Voidaan me please, ottaa voidaan me please. Voidaan me please. Laita sinne kakku. Tattis. Mitä? Toi ei oo kyllä suklaamunaa nähnykkään. Oh my god. Siellä. Nyt se löytyi. Emoji munat. Lastaa. Anna mennä nyt. Kaksin käsin. Kaikki munat, mitä löytyy. Kaikki. Okei. Kuule, toi leffa oli sen verran hyvä, että nyt tarvitaan munia. Se oli vitsi. Ei kaikki. Puolet vaan. Okei, neljä. Tässähän siis teemme tieteellistä tutkimusta teidän hyväksi. Eli siis minä maistan näitä kaikkia munia ja kerron sit, että mitkä on parhaat, mistä löytyy parhaat lelut, jne, pakkaukset, mikä on parhaat. Siis niinku, tää on tiedettä, mä tiedän. Et sit kun tulee pääsiäinen, te voitte vaan mennä kauppaan ja tietää, että minkä ottaa, mikä on paras, missä on paras hintalaatusuhde. Sit yhdet Star Warsit. Halusko kaksi? Yksi riittää, mä veikkaan. Sit Muumei yksi, My Little Bonnie yksi. Bonnie. Lille Bonnie. My Little Bonnie. Kinder, okei, tämmönen pitää ottaa. Pitäisikö ottaa kaksi? Mikä tuo on? Se on suklaaruusu. Minkä ihmeen takia joku haluaisi kukkia syödä? Minä voin syödä. No, yksi. Otetaan yksi vaan. Mulle yksi. Joo. Weirdo. Neljä. Täällä on ihan loputtomasti näitä. Niin on, mä sanoin. No okei, yksi pupu kans. Otetaan pupu. 325, herranjestas. Nyt kyllä budjetit paukkuu, mutta älkää ihmetelkö, jos tässä videossa on 6 mainoskatkoa. Tai siis he, mikä toi nyt on niinku olevina? Joku minimuna? Ai ei semmoinen. No yksi semmonen pakko. No niin. Tosta yksi niinku avattukin. NHL-muna. Toi on tommoselle perheenlätkähullulle NHL-muna. Haluatko joo, tämmösen? Pakko ottaa. Haluatko Barbie? Ei kun joo Barbie, sieltä voi tulla Barbie. Okay. Liigamunakin. Mitä munia ne nyt on? Ihan normin munia. No röllimunia. Onks niissä leluja? No on tietenkin. Löytyskään täältä yksi röllimuna? Tuolla on. Mini röllimuna. Koitapa se sanoa putkeen. Mini röllimuna. Hyvä. Mutta eihän sammakoilla ole korvia. Onko tää niinku rähinä muna? Mikä se on rähinä? Rähinä on taas täällä. No, yksi tämmönen vielä. Ehkä vois ottaa sittenkin kaksi emojimunaa pois. Ei se leffa nyt ihan niin hyvä kuitenkaan ollut. Pistä vaan emoji. Ui jumpe, tuolla on tommonen raenruoho. Mikä raijuusto? Mikä raihiutale? Rairuoho. Juttu. Otetaan noita kanssa. Tästä tämmönen pussukka. Noista saadaan, mistä saadaan multa? No en mä tiedä. Missä on multa? Pihalla vai? Eikö ole multa? Älä kysy multa. Oh, täällä on tämmösiä rokkaritipuja. Nyt ollaan palattu taas kotiin ja multa-ongelmaan on löydetty ratkaisu. Nimittäin tuolta TV:n takaa löytyi tämmönen kuollut palmu. Tosi paljon pahoitteluja sille tyypille, joka antoi tämän palmun mulle. Ei vai? Ei. Miksei? Kun se selvittää jo muuta. Voi mää! Fafadin mamma! No niin, nyt lähtee kaikista tärkein video koskaan, mitä mun kanavalla on tehty. Eli siis suklaamunien maistelutuokio. Mitä haluaisit maistaa ekana? Tässä nyt on hirveä määrä ja niitä ei tosiaan näy, kun on tässä pöydällä. Entä jos mä teen niinku näin? Nyt te niinku saatte tämmösen pöytänäkymän kanssa. Tämmösiä munia on tarjolla. Tattis avasi jo tommosen ruusun. Huijari! Enkä oo. Mä ajattelin, että niinku sitä sanotaan... Mitä? Roskapussi tuolla takana.
Jety ulos. Okei, lähdetään Kinder Surprise Maxista. Tää on tämmönen niinku, crowd favorite. Kaikki tykkää tästä, kun tää on niin iso. Tää on varmaan hyvä lelu. Jep. Ei oo hirveen limane. Kyllä se limasi. No kyllä suklaa on vähän semmos niinku, että se tuntuu joltain. Mutta tää on ihan niinku muovi. Onkohan tää muovi? Anna mä hiplaa. Pääkolautustesti. Miks? Ei mennyt rikki. Oho, no niin. Voi morjenttes, mikä strutsin muna täällä sisällä oikein on, chika. Oho. Huhu. Siellä on varmaan emoji avaimen perä. No tässä se. Sä voit avaa sen, mä syön nää. Haluatko arvaa, mikä tää on? Siellä on joku juttu, mikä pitää koota. Ja siinä on renkaat. Tämmönen. Herhiläinen. Herhiläiselle jalat. Siis tästä taas näkee. Jos mennään mun nuoruuteen, niin Kindermunissa oli aina semmosia hirveen monimutkaisia juttuja, mitä pitää laittaa kokoon. Ja mitä nykyään on? Löytyy jalat, löytyy vartalo. Mitenhän tää nyt oikein menee, niin? Se on väärinpäin. Aa, joo, hups. Niin, ennen oli paljon vaikeampia, nää nykyiset ihan lällyi. Me ollaan nyt kuvattu 6 minuuttia, me ollaan saatu 1 muna. Seuraava muna. Seuraavana meillä löytyy Barbin muna. Aika paljon tekstiä löytyy. Tää taisi tulla 3 pakkauksessa, onko se oikein? Joo. Jenskättää sinänsä, että löytyykö tästä Barbie sisältä. Varmaan teitäkin jännittää tosi paljon. Muna näyttää hyvin vahvasti samalta kuin Kinder, paitsi et tumma sisus kans. Tässä näkee, kun Kinder lähtee vähän leikittelemään tälleen niinku valkosuklaa, suklaavanilja. Parala on villit villit! Niin Barbie vetää tälleen varman päälle pelkällä suklaalla. Tiedätkö mitä mä teen aina pienenä näille? No. Mä avasin ne sillä lailla nätisti, että sit jää tämmönen kuppi. Ja sit mä täytin sen vedellä ja join siitä. Tästä Barbie-munasta löytyy tämmönen avaustekniikka. Pystyy vaan puristaa yhdellä kädellä auki. Jos mitä sieltä tulee? Ja yllättäen taas kerran meillä löytyy kroppa ja jalat. Ei kai taas oikeastaan ihan mahdollista. Ja siitä saadaan tämmönen miniatyyri Barbie, jonka voi laittaa sitten vaikka sormeen tälleen ja pitää kavereiden kanssa hauskaa. Oi, minä olen Matilda. Minä olen Barbie. Sori, siitä on hetki aikaa, kun mä olen viimeksi leikkinyt noilla. No niin, mennäänkö seuraavaan? Joo. Muumimuna seuraavaksi. Tää oli varmaan kallein. Mut mun mielestä tää on ihanan värinen. Tämä vaalean siinä. Niin kuin mun hiukset. Ja iso myös on pallukka täällä sisällä. Minä haluan. Sä voit avata tän. Mä avasin viime. Ui, nyt mun on pakko kokeilla tätä lifehacksia. Saataisko vähän toista kuvakulmaa? Noin. Yes. Maistuuks oudolta? Tiedätkö mikä vielä oudomman makusta? Haluaisi sinä tietää. Jos sinä laittaa kokista. Mm-mm-mm. Arvasin, että se tykkää. Muna vettä suoraan ykkösellä. 5/5. Täältä tuli. Pikku myy! You kidding me? Tämmöseen purnukkaan, tämmöseen muovipussiin. Sä laitat tämmösen niinku pikku myyn. Sen silmät vielä kattoo eri suuntiin. Joo, nyt ei kyllä pisteet heru tämmöselle. Seuraavaksi rähinämuna. Onks tää niinku rähinä records? Kyllä tuo logo näyttää aika samalta. Mä oon niinku elastisen muna. Jahas, tälleen munaekspertin tietää, että tää ei tule olemaan hirveen hyvä. Ei oo koskaan hyvä merkki. Oho. Vähän on tiukka. Ai. Oho, mitäs täältä oikein löytyy? Se olisi ensimmäinen avaimen perä, jossa on rähinän logo. Ja suklaan maisto. Hirveä sotku täällä, mutta sitä ei näy teille, kun se on tässä alhaalla. Aika perus. Ja seuraavana NHL-muna. Nyt ei kyllä muna maistu. Ei se ole hyvä. Hyvälle. Oho. New York Tigers. Täältä tuli tämmönen. Pujumpe. Siis täältä tuli tämmönen NHL-koru, joka on ilmeisesti aitoa terästä tai kultaa ja menee suoraan mun pikkurilliin. Tubettajilla pitää olla tämmöstä rihkamaa niin sanotusti, niin nyt mäkin on cool. Tarvois muna. Okei, saman tien pientä detaljeet. Monet munansyöjät ei huomaa tämmösiä pikkujuttuja. Tässä nimittäin näkyy tähtikuviota, tuodaan ihan lähikuvaa. Kattokaa, kun se kiiltää. Eiköhän mennä sisään. Star Wars-muna, mitä sieltä tulee? Tuli tämmönen tarra.
Okei, tää oli luon ehkä surkein tähän mennessä. Joku ihme Darth Vader kiekko ja sitten tämmönen joku juttu. Ja tää juttu on aivan liian iso tähän väliin, että se ei edes mene siihen kiinni ja meillä ei ole mitään hajua, mitä täällä pitäisi tehdä. Siis Star Wars muna, mä uskoin suhun. Mä ajattelin, että siinä oli potentiaali, mut... Tässä on nyt emojimuna. No ihan loppu, niin siis tää suklaa syömätä. Jos joku vielä nyt siellä viittii väittää, että mun työ on jotenkin helppoa, ja Ryni, miten sä väität, miten sulla mukaan rankkaa? Ei oo helppoa kuulkaa syödä näitä munia tämmöseen tahtiin. Okei, emojimunassa on myös tää tähtikuvio, että musta tuntuu, että se ei ollut pelkästään Star Wars-juttu. Star Wars, mä oon edelleen pettynyt suhun. Mikähän emoji sieltä löytyy? Tää on vähän sulanut muna. Mitä sä haluut? Ei oo todellista. Täällä on sama juttu. En mä haluu mitään spinnereitä. Siis kattokaa nyt joku emojitarra ja sit jotain tämmösiä. Siis mitä nää on? Jotain muoviroskaa, mitä on löydetty jostain biojätteestä. Paitsi biojätteeseen ei laitettu kyllä. Mut ymmärrätte kuitenkin. Kerro mulle, mitä näillä tehdään. Siitä tulee tommonen rinkula, okei. Sit siellä laitetaan keppi keskelle. Ja sit sä voit pyörittää sitä. Noin. Nyt sit tuli pyrr. Wow! Hetki sitten vielä maistui hirveästi kaikki suklaamunat, mut nyt alkaa olla vähän niinku ähky. Ja meillä jäi vielä monta munaa. No mut painakaa tykkäys, jos haluatte lisää munansyöntivideoita. Älkää please. Ei, tää video on se, että älkää. Aha, sä haluut. Me näemme seuraavassa videossa. Mun nimi on Rari Vak, se on moi moi. Au! Tää tulee maistuu niin hyvältä. Stop.